Nyt vihdoin mä valmistun lukiosta. Mä oon niin iloinen, että mä kävin lukion, mutta siellä on kyllä ollut tosi kiire kaikkien näiden mun työjuttujen ohella. Nyt on ihanaa, että pääsee keskittyä oikeasti niinku tähän omaan juttuun täysillä, ettei ole sitä koulua siellä taustalla koko ajan. Mä valmistuin keväällä 2021 Helsingin normaali lyseosta. Tuo oli tosi iso juttu mulle, koska mä ootin niin innolla sitä, että mä pääsen keskittyä täyspäiväisesti lukion jälkeen oikeasti mun mielenkiinnon kohteisiin. Mä kuvasin ton valmistujaispäivän, joten tervetuloa mun valmistujaisvlogiin. Mä tein mun meikin valmiiksi ja nyt mun äiti tekee mun hiukset. Näissä on tulossa ihan superkivat. Mä näytän ihan eri ihmiseltä. Wow. Tänään on mun valmistujaispäivä ja mä en oikeasti voi uskoa, että tää päivä on niin koittanut. Tänään mä siis valmistun Helsingin normaalilyseosta. Mulla on hiukset ja meikki laitettuna ja nyt mun pitää lähteä koululle, joten mennään sinne. Okei, mä esittelen teille mun asun. Mulla on tämmönen mustavalkoinen mekko päällä. Mä oon käyttänyt tätä ennenkin. Sitten kenkin mulla toimii nämä samat, mitkä oli mulla vanhojen tansseissa. Mä halusin kiharat tietenkin. Aina kun on joku tämmönen vähän juhlallisempi päivä, niin mun mielestä kiharat näyttää superkivailta. Ja sit mä sain meidän koulun maskin. Ja siis mä en tiedä, miten tää kuuluu laittaa. Tässä on puoli tuntia aikaa ennen kuin mun pitää olla koululla. Okei, mä esittelen mun korutteille. Mä sain ylppärilahjaksi nää korvikset. Tän ylemmän mä sain mun poikaystävältä. Sitten nää roikkuvat mä sain mun äidiltä. Ja sit mä sain myös tän. Tää on niin outoa kattoo mua, kun mä en tottunut, että mä näytän tolta. Näihin hiuksiin varmaan sopii se lakki. Siis tää on varmaan vika kerta, kun mä oon koulun vessassa. Tässä on 20 minuuttia ennen kuin alkaa toi ite juhla. Ja käydään vaikka katsoa mun kaappia tässä välissä. Mun pitäis muutenkin tyhjentää se. Musta tuntuu, että mun kaappi on tän energia ja omaa ylpäinen jäljiltä. Mä muistan silloin, kun lukio alkoi, niin mulla meni niin pitkään etsiä toi mun kaappi. Koska toi menee niin epäloogisesti noin numerot. Ja mä olin oikeassa. Mun kaappi oli ihan täynnä teipattuja energiajuomia. Sit tää näytyy soijakastikat, koska mulla oli ylpäinen. Tää ei oo ees mun, mä en tiedä kenen toi. Sitten mä valmistauduin tohon itse YO-tilaisuuteen. Mä tein lukion aikana 2 diplomia ja mä tiesin, että niistä tullaan mainitsee, niin mä vaan jännitin sitä, että mitäköhän niistä sanotaan. Orel Nelli. Sinulle on myönnetty lukion taitava taitajastipendi kiitettävästä lukiodiplomityöstä summana 200 euroa. Ja olet siis tehnyt lukiodiplomityöt liikunnasta ja käsityöstä. Saat lisäksi turnarien mitalin ansiokkaasta toimimisesta turnarien hallituksessa lukioaikana. We did it. Mä oon oikeesti niinku yllättynyt. Sama! Miten? Täällä on ainakin tosi hyvä sää nyt niinku ylppäreihin. Tässä on mun lakki. Tältä se näyttää. Mitä tässä edes lukee? Turnarit. Täällä lukee 18B. Orel Nelli. Lukion taitava taitaja. Stipendi kiitettävästä lukiodiplomityöstä 200 euroa. Turnarien mitali ansiokkaasta toimimisesta turnarien hallituksessa lukioaikana. Ja se oli tää. Lukiodiplomityöt liikunnasta ja käsitöistä. Mä haluan avaa tän kirjekuoren. Tää on tosi jännää, mutta tosi hauskaa. Täällä mun stipendi on. Wow! Norssin stipendi. Mä tein tosiaan 2 diplomia lukion aikana. Tässä on toinen. Tää oli liikunnan lukiodiplomi ja mä sain 10. Ja sit mä tein myös käsityödiplomin. Sit mä sain 8, se on ihan hyvä. Mulla oli vähän kiire, kun mä tein tätä, joten toi on ihan ymmärrettävä. Mä varmaan hymyilen koko loppuelämän. Mä olin sanomassa loppupäivän, mutta se oli mun mielestä liian vähän. No onhan tässä ilon aihetta. Ei enää ikin tarvitse mennä matikan tunneille. Niinpä.
Okei, mä kyllä joudun kasviksessa. Aat! Semi jatko-opintoihin. Kiitos, kiitos. Siis mua sattuu niin paljon jalkoihin, mä yritän vaan selviytyä tällä hetkellä. Tossa on mun jango. Mä oon taksismatkalla juhlimaan mun ylioppilasjuhlia. Ja mä menen ensimmäisen näkemään mun isää, kummitatii ja mummi. Ja sit mä lähden sit toiseen paikkaan ja illalla on sit mun kavereitten kanssa juhlat. Nyt mä oon menossa mun isän kämppään. Ja ne varmaan kattoo tota striimiä. Mä en tiedä jaksoks ne kattoo sitä kokonaan. Kat nähdään. Mulla on sikan tavaraa mukana. Moi! Miten menee? Tervetuloa. Kiitos paljon. Onks täällä jotain rikki menevää? Ja sit syödään. Mä olin oottanut tota innolla, koska mulla oli ihan kauhea nälkä. Kiitos mun kaikille sukulaisille, jotka oli tuolla viettämässä mukaan päivää. Ja kiitos noista kaikista kukista. Granaattiomenan siemenistä kannattaa täältä kaivaa. Ai siellä on granaattiomenan siemeniä. Mä löysin kuule pakasteena. Aivan kauhean hyvä. Joo, aika irtolaisena, että sen kun vaan sieltä otti sen verran kun halusi sulata. Koska niitä pitää ostaa kauhean kallis iso hedelmä ja sit se täyttää jääkaapin. Mitä tää on piirakka on? Kirkkojuusta piirakka. Superhyvän näköistä. Mulla on niin helpottunut olo. No, mutta sä oot tehnyt niin paljon kaikkea muutakin, että... Niin. Niistäkin niin. Simpeli oli valmistaa. Mikä tän kakun nimi oli? Charlotte Russe. Hyvät juhlat oli. Oli tosi kivat. Olisitko sä ikin uskonut, että mä valmistun? Ehdottomasti. Ihanaa. Me saatiin nyt syötyä täällä. Tää oli oikeesti ihan mahtavaa. Nyt mä menen näkemään mun muita sukulaisia ja mä menen mun omaan kämppään. Ne on itse asiassa tällä hetkellä siellä. Mua vähän jännittää, kun ne on siellä mun kämpässä ilman mua. Ja mukavaa iltaa sulle. Kiitos. Hei. Moi moi. Mikä tää on? Sun pitää olla tälleen. Peukalo alas. Miltä nyt tuntuu? Fiksulta. Onko se ollut hiihtokilpailuissa? Joo, mä olin tuolla aamu hiihtämässä. Ai mitä? Miksi mä oon aina cool? Sä oot coolimpi kuin mä. No kun sä pidät sisällä aurinkolaseen. Onnea Nelli. Olisitko sä uskonut, että mä valmistun? Oisin. Mä en se lukenut kenen koskaan mitään, niin millä se voi saada paperia? Toiset sanoo, että lukee aamusta ehtooseen ja toukee vaan yöstä aamu. Tää on Nellille. Mitä siellä on? Sitä on salaisuus. Mä en saa selvä. Käyttöohje. Käytetään vain metsäretkillä. Ja aina varoen. Mitä tää oikein on? Teepappa. Hienosti on paketoitu. Lunakin tulee katsotaan. Luna tuli tänne syömään nyt kukkia. Tää on oikeesti kirves. Aika hauska. Tää on laadukas, tää on fiskas. Eikä tuo Luna syö tuolta noita. Hei, lopeta. Voima aihoplaatainen ylioppilaslahja. No, miten mä suoriuduin, mamma? Hienosti. Katselin, kun täällä lukee joka paikasta hyväksytty. Erinomainen. Hyvä on, niin. Se on aika terävät siihen, mikä no, leikkikirves. Kuinka isoa pölkkyä mä voin lähteä tällä? Kestää kauan. Nuat jo puitakin, kun sä teet, kato siellä. Mutta täytyy kyllä olla varovainen, että jos on poikia mukana, niin saa ne tehdä sen. Miksi pojat voi vaan tehdä? No, että... Voit sääkin sillä hakata. Harjoitella ensin. Tytöt on ihan yhtä hyviä kuin pojat. Niin. Sitä minäkin. Mä oon vahva tyttö. Onpa hieno kakku. Ihan sikakiva tosta kakusta tuli. Se on tolleen tosi ihana mustavalkoinen. Tosiaan mä halusin lohikeittoa, koska mä rakastan lohikeittoa. Ja täällä on nyt 5 litraa sitä. Tää on ihanan tämmösen kermasen näköistä. Mä laitan sen pois päältä. Kattokaa kuin söpö tämmönen pieni ylioppilaslakki tässä. Laitetaan se tän kakun päälle. Noin. Tää pöytä näyttää ihan superhyvältä. Täällä on tämmösiä keksejä, sit on pieniä makaronseja, täällä on lohipiiraita. Nää on ihan sikahyviä nää tikut. Mä halusin porkkanakakun, jos on daimia, joten mä yhtään tiedä, miltä tää tulee maistuu. Mut joo, aletaan nyt syömään. Me syödään ton lohikeittoa eka ja sit tota kakkua. Jos mä leikkaan vaikka tästä. Eiks tää aika hyvän kokona? Tää näyttää tosi hyvältä. Mitä toi on? Ota innolla, miten tää maistuu. Nyt mä oon nähnyt mun sukulaisia tarpeeksi. Mä oon menossa mun kavereitten kanssa juhliin. Mä menen näkemään muutamaa mun frendiä. Ja sen jälkeen mä menen meidän koulun semmoselle niinku jatkopaikalle. Tänään on ollut ihan sikakiva päivä jo tähän asti. Ja se jatkuu vielä myöhään.
Meikit on vielä pysynyt jotenkin. Sitten mä vaihdoin vähän asuun, mä laitoin tämmöstä vähän mukavempaa päälle, koska mä en ihan koko päivää jaksa olla siinä mekossa. Totta kai mulla on täällä mun lakki mukana ja sit mä otin mun aurinkolasit myös mukaan. Nyt mä oon valmis kaikki. Lisätään vähän mulle huulikiiltoa. Let's go!